Nyt sulje sun silmäs ja kuvittele itsesi tähän tilanteeseen. On lämmin kesäilta ja saat sun parhaiden kavereiden kanssa viettää iltaa. Aurinko on laskemassa, taustalla soi hyvä musa ja teillä kaikilla on helvetin hauskaa. Sä oot ehkä juonut pari tai polttanut vähän pilveä. Ei mitään överi, mutta just sellainen hyvä kesäilta fiilis. Sä tiedät varmasti, että tää ilta tulee olemaan sellainen, mistä jää hyviä muistoja. Fiilistele hetki tota tunnetta ja sitten kelataan muutama tunti eteenpäin. On kello 3 yöllä, niin on aika lähteä himaan. Sun kaveri kysyy sulta, että lähetäänkö, ja sä mietit, että no, kotiin ei ole pitkä matka, ihan vaan 2 kilsaa. Eikä siellä ole liikennettäkään. Mikä sun mielestä on tän illan tärkein päätös? Se ei ole se, että miten paljon sä joit, tai miten sä käytit, tai kuin myöhään sä valvoit, vaan se on joku ihan muu. Se on se, minkä vuoksi sä herät huomenna aamulla ja voit laittaa sun kaverille viestiä, että hei, oli nätti ilta. Mä en halua näyttää sulle kolareita, enkä mä halua pelotella sua, vaan mä haluan näyttää sulle huomisen, missä elämä jatkuu normaalisti. Se on huominen, missä yksikään sun läheinen ei saanut puhelua keskellä yötä. Ja tiedätkö mitä? Tuollaisen päätöksen jälkeen sä voit edelleen nauttia kesästä, sä voit tehdä niitä juttuja, mistä tykkäät. Ja olla sun friendien kanssa, olla iloinen, pitää hauskaa. Sun ei tarvii luopua yhdestäkään hyvästä muistosta, mutta älä anna yhden päätöksen pilata niitä kaikki. Ja se päätös on semi-helppo. Jätetään vaan ratti sille, kuka on selvinpäin. Pidä kiva kesä.